Mulla on ollut yli vuoden sellainen kutinajyskä täällä, joka välillä on ja välillä ei. Sitten mä ajattelin, että se on joku siellä El Roblen kylän kevätpölystä saatu virus, joka asuu mun kurkussa. No tyyli sanoi, että ei ne niin kauan voi olla samassa paikkaa. No, mä oon nyt taas kipeä. Mä oon suunnilleen joka toinen viikko kipeä. En kovin monta päivää. Mut oireet on aika samantyyppiset, että jäsenissä särkyy tää kutinayskä. Vähän yöllä oli lämpöä ja nenä vuotaa tosi paljon. Mä oon varmaan yhä talouspaperirullan tässä vetässyt. Tai kostuttanut. Sitten kun tämä maailma on tällainen ympärillä, tämä mutasuus, enpä tästäkään nyt ole innostunut. Sanoin ääneen eilen, että voisi tulla vasta viikko pari myöhemmin. Mutta tämä, että Petteri Orposta paljastuu, että se on Suomen Orban. Mä tarkoitan tällä sitä, että se omaksuu tässä sisäpolitiikassa tämmöisen yhden totuuden ajattelun, eli hylkää perinteisen politiikkakäsityksen. Eli nyt kun heillä on enemmistö, niin ajetaan niin pitkälle kuin vaan päästään. Ja todennäköisesti ne pyrkii petaamaan. Se kauhistus on se, että jos ne voittaisi seuraavat vaalit, niin tämä meidän yhteiskunta romuttuu. Voisi sanoa ainakin vuosikymmeniksi. Että tämmöistä menoa en ole nähnyt. Tämä on kauhistuttava. Ja epäeettistä. Tämä on erittäin epäeettistä. Siinä ei niin kuin ajatella, että me ollaan kansa, vaan siinä ajatellaan vaan omaa etua, oman ryhmän etua. Tämä on julmaa. Se viime kesän rasismikohu, niin se on niin kuin pientä verrattuna tähän. Ne oli vaan puheita. Nämä on tekoja. Nämä on päätöksiä, jotka johtaa tekoihin, jotka johtaa sortotoimiin.